Ciao! Mitä teillä kuuluu? Pitkästä aikaa. Ja taas vähän aikaa tullut video. Muuta kuin viimeksi se Five Nights at Freddy demo vai mikä vittu olikaan. Mä kerron tässä videossa mun kuulumisistani vähän, että mitä kaikki on tapahtunut. Mä toi eilen kävi ostaa uuden laturi tohon puhelimeen. Kun mun saatto kestää tossa entisessä laturissa 5 tuntia, että se lataa täyteen tai sit se ei lataa lainkaan. Se oli vähän perseestä. Osa on ollut näitä kaikki tupekone ja sitten on ollut tupe family näitteen ja kaikki tapahtumia. Niin mä ajattelin, että jos mä lauantain tulisi ton Tampere miittiin. Mä oon nyt tällä hetkellä Onnibussi sivuilla. Mä ajattelin, että pääsis niinku bussilla halvemmalla sit sinne Tampereelle. Mä en tiedä, mä täytän yhtäkkiä tää hakemusjutu täällä Onnibussi sivuilla. Mä käyn yhtäkkiä suihkus ja laitan itteni kuntoon, kun mä oon nostan kaupungilla. Mutta ei mitään. Joo, nyt se Onnibussi systeemi on maksettu. Sitten mä vielä suorista ja höönää. Sitten sen jälkeen mä lähden kohti bussipysäkillä. Nyt mä oon saapunut tähän bussipysäkille. Mä oon lähes tästä niinku keskustaa. Että mut tulkaa repimään hihasta ja juttelee mulle siellä Tampere miitis. Vittu, mä oon hengästynyt. Järsittääkö täällä on niin kauhea kylmä, kun joutuu käyttää takkia, mutta ei sillä mitään voi. Mieluummin käyttää takkia, kun tulee kipeäksi. Mut ei mitään. Me nähdään siellä Tampere miitis, jos joku tunnistaa mua ja tulee moikkaa. Nähdään. Se olisi moro. All that's left is a window to my soul. Come and get it.